Maaliskuun puoliväliä olemme Vihtavuoren keskustassa. Kaikkialla näyttää olevan läpitunkemattoman pimeää. Tässä esimerkki entinen pankin tila. Täältä puuttuu eräs elementti, joka on tärkeä ihmiselle, valo. Muistan noin 4 vuotta sitten ystäväni Aulis sai sydämelleen alkaa rukoilemaan, että tänne ilmestyisi valoja, jotka osoittaisivat jonkin verran elämän merkkiä täällä pimeän keskellä Suomessa, jota niin tarvitsemme. Seuraavassa viimeisien kuukausien aikana, mitä täällä on tapahtunut, on toisena tilana tullut paikalle tällainen putiikki. Saa nähdä kauanko kestää tämä, toivottavasti kestää pitkään. Tässä on esimerkki valoista. Mutta ensimmäisenä kaikesta aloitti tämä paikka, solmukohta. Tarja Leppäaho aloitti tällaisen paikan. Tämä avasi ikään kuin tämän valon aikakauden Vihtavuoren keskustelun. Mitäs täällä tapahtuu? Esimerkki siitä, kuinka rukous saa aikaan. Toivottavasti tämä valo tulee kestämään pitkään. Katsotaan, mitä täällä sisällä tapahtuu. Jaha, täällä on rehvakasta mennä. Kyllä. Vilmi palaa. Täällä on Juuri meille on pienet sivut varattu, joo. Ja jääkin vielä. Kyllä. Kyllä tällaista. lähtee.